No niin. Nyt ollaan semmoisessa paikassa kuin Senjan saari. Ja matkalla tämmöiselle muutamaan päivän pikkuvaellukselle Onderdalenin kansallispuistoon. Tässä ollaan 3 hengen porukalla liikenteessä. Mukana on vanha raudunpilikki ja Janne. Ja sitten vaimonsa Senja. Ja sain heiltä kutsun löytöretkelle tuonne Senjan saarelle tietenkin. Se oli semmonen tarjous, josta ei oikein voi kieltäytyä. Katsotaan mitä täällä on luvassa. Ainakin vesisatteilla se on uhannut, mutta nämä maisemat on jo nyt tämmöiset, että voi kauhia. Törmättiin tuossa äsken norjalaiseen kalamieheen, joka oli tulossa alas tältä tunturista. Ja sehän kertoi heti kaikki parhaat kalapaikat täältä. Kävi ilmi, että se järvi, mille me ollaan nyt suunnistamassa ekaa yöksi, niin siellä olisi yli 2 kilosta kalaa. Sinänsä ei yllätä, mutta kyllä into vaan kasvaa. No niin, pahin pitäisi olla ylitetty. No niin, kun näytettiin tätä lampaa kartasta sille norjalaiselle, niin sanot small fish, small fish. Suomalainen käy silti yrittämässä. No en minä niitä norjalaisten pikkukaloja olisi halunnutkaan. Mutta kyllä reissussa parasta on syödä. Ehkä. Syödä voi kotona. Ai. Syödä voi kotonakin. Ottakaa kuuluu. No ei ollut aloittelijareitti tuo. No ei, joka kertaa vaeltamassa ja ekaa kertaa vuorikiipeilemässä. Siitä se lähtee. No, Nätit maisemat täällä. Joo, sain tälle reissulle testiin tämmösen Hellsportin Superlight-teltä. Mallia ruumisarkku. Pitää kokeilla minkälainen tämmöstä olisi käyttää. No ei se liian korkea ainakaan oo. No! Sait taimene! Mitä se sieltä nostaa oikein? Kato! Janne, sinä teit se. Se on kalaa. Kyllä. Taimen. Hyvän kokoinen. Niin no. Mulle kans. Taimenta iltapalaksi. Minäkin pääsin syömään kuitenkin. On muuten todella hyvää. Niin no. Tarkoituksenahan meillä ei ole tällä reissulla
ahmia mitenkään valtavia päivämatkoja. Koska tää reitti ei oo mitään kevyttä polulla lipsuttelua, vaan semmoista ihan asiallista louhikkoa. Pitää vähän nostaa jalkaa. Oltiin laiskoja ja koitettiin kiertää, mutta se kostautuu taas. Jätin rinkan tuohon vähän matkan päähän ja lähdin skauttimaan meille semmoista vähän helpompaa reittiä. Tuonne olisi matka. Tästä ei oikein vielä näe. Tuohon tulee tuohon väliin tommonen kiva kuru. Siitä ei oikein passaa laskeutua alas. Ja tuolla menee nuo rinteet niin jyrkiksi, niin se voi olla, että pitää nostaa tuon lumilaikun yläpuolelle ja jatkaa sitä. Mä luulen, että se on loivin reitti tuonne alas. Nytkö päästiin perille? Joo. Nyt päästiin perille. Jonnekin päästiin. Taimen! Minä sain taimenen! No se olisi päivä taas pulukassa. Eihän nyt kauhean montaa kilometriä tänään niinkö kartalla edetty, mutta kyllä siihen koko päivä meni. Mä luulen, että meidän etenemistahti oli semmonen noin 500 metriä tunnissa. Kertoo vähän tuosta maaston haastavuudesta. Se oli aika lailla semmoista siksakkia ylös ja siksakkia alas. Mielenkiintoinen uusi tuttavuus on kyllä myös tämä testiteltta. Täällä on aika semmonen mukava yksityinen fiilis tässä omassa loosissa. Hauska myös nyt, kun tuolla alkoi sataamaan vettä ja silloin täällä aina kuulee ihmisiltä, että teltan vesipilarit pitäisi olla ainakin se 4 tai 5 000, että se pitää satteen, mutta tässä teltassa on semmonen 2000. Enköhän mä silti säily kuivana. Huomenta. Se on nyt koko yö sitten satanut vettä. Ja olenko minä pysynyt kuivana? No pääasiassa kyllä. Mutta tämä teltta on vähän liian pieni meille molemmille. Elikkä mulle ja mun egolle, koska melko herkästi pää osuu tänne kattoon. Ja aina kun sisäteltta ja ulkoteltta painautuu toisiaan vasten, niin on riski, että sieltä tulee kosteutta läpi. Ja toinen, mikä
aiheuttaa kostumista on tämä, että mä oon kaltevalla maalla ja lakkupussi painautuu tänne seinään vasten. Tuohon on muutama pisara tullut yön aikana ja se johtuu siitä, että tää on hieman löysällä tämä kangas. Pystytään paremmin ensi kerralla. Elikkä kostumisongelmat johtuu vaan huonosti valitusta telttapaikasta ja siitä, että minä oon ollut aina ruoka-aikaan kotosalla. Ja tätä saattaisi joku kutsua vaikka juustoleiväksi. No niin, sehän meni sademetsävaellukseksi nyt tämä. Joo. No niin, päästiin tälle vaelluspolullekin. Mutta Janne, mihin sinä meinaat sitä sillasta päästä? Yli. Uimalla vissiin. Täällä on lentämään. Ei kauhia. No se on hirveän syvä. Maailman paras silta. Hei kato, tuolla on lautoja. Noilla olisi vissiin tarkoitus itse rakentaa se valmiiksi. Joo, ei se on muuta kuin kengät pois ja kahaloimaan. Antaa mennä vaan. No siitä vaan. Joo. Viritetään tähän. Ja saje vaan yltyy. Nyt kyllä kun päästiin tuohon varsinaiselle vaellusreitille, niin täytyy sanoa, että on kilometrit lyhyitä verrattuna siihen, mitä ne oli 2 ekkaa päivää. Vessassa sataa vettä. Kuulitteko? Vessassa sattaa vettä kuulemma. Joo. Sehän mä sanoin, kun mä tulin tähän, että siellä sataa vettä. Sanoo herra, joka mennäs käveltä puolikkaalta sillalta alas järven. Ja vettä sattaa. Näin kylmän kostean minä tunsin Norjan ja meren taivaan sen jaan. On jokseenkin märkä olo. Mutta eiköhän tämä päivä ollut tässä. Aika hyvä idea oli ottaa tuo tarppi mukaan, täytyy sanoa.
Tiputtaa vettä tänne. Mitä? Mä hatuin pois, kun se tiputtaa vettä tuosta. Täällä ei enää mitään muuta kuivaa kuin minun huumori. Sekin naurattaa. No joo. Ihanan koskea merinovilla paikka. Onko sulla Mikko ihan lehtuja varten se vispilä mukana vai? On, haluatko vispilää? No, menee se tälläkin. Oi, siinä on kuule suklaata siinä mun vispilässä. Kuuletko, kuuletko? Au! No ei, se oli käsi eessä. Siinä on hiekkaa. Suklaata ja hiekkaa. Kaikilla maulla. Oho, minun selkään tippuu vettä. No, kokeilla. Janne, meidän lettutaikina! Tää ihmettää. Meidän lettutaikina. Se meni kyllä nyt siinä. Jäi se vielä. Joo. Joo, en tiedä huomasitteko, mutta oli suhteellisen märkä päivä. Se on nyt semmoisen 24 tuntia satanut putkeen ja näyttäisi, että ei ihan hetkeä ole hyytymässä. Jännitettä riittääkö sitä vielä huomiselle, kun huomenna olisi sitten tarkoitus hilpasta tuosta tuommoisen vuorenpoikasen yli sitten takaisin autolle. On tämä elämä. Joo, ollaan nyt tällä vaelluksen viimeisellä etapilla. Sää on pikkusen parantunut, mutta edelleen se vähän tihuttaa. On jäänyt meillä kalastamiset pikkusen suunniteltua vähemmälle tällä reissulla nyt. Osin tuo odotettua haastavamman maaston ja ehkä vähän kelienkin takia. Onneksi tuossa aamulla kun käytiin Jannen kanssa koittamassa, niin yksi tammukka sieltä nousi. Pääsee lounalla syömään punalihasta. Sitten huomiona niille, jotka on tottunut vaeltaa jotakin Hettapallaksen 7-kaistaista motaria, niin täällä Norjassa nämä reitit on pikkusen erilaisia. Ei läheskään yhtä selkeästi merkittyjä. Ja mekin on taas vaihteeksi kadotettu se polku johonkin. Mennään nyt vaan suunnilleen oikeaan suuntaan. Mutta tämä on mielenkiintoista. Meikä tykkää kyllä. Joo, ollaan aika lailla pilivessä nyt. Reittikin on vaihteeksi kadotettu. Se on ihan mukava löytää ennen kuin pitää aloittaa laskeutuminen alas täältä. Ei se auta muuta kuin tähystää. Näkyykö merkkejä? Vähän heikosti. Ei oikein satu silmään. Järviäkin on liikaa olla sen kartalla. Joo, ei se kaukana voi mennä. Sen polun pitäisi kuitenkin mennä tuota vuorijonaa pitkin. Tää on niinkin mukaisuus.
Just mikä nyt näytään tossa tänne just päin katoaa, mutta Niin mikä vuorijono? Hetkinen. eli me on vaan lähetty sitten niinku tänne päin. Ja just toi siis äsken, Se on mikä just se. Mikko näki. Ja onks me vieläkin vähän liian kaukana siellä polusta? Vähän veikkaa, että se pitäisi olla tonnempana enemmän. Onko tuolla kivitöntyrä, kuulkaa päällä? Kasvillisuudesta päätellen ollaan jo lähdetty laskeutumaan alaspäin. Edelleen kyllä ollaan ihan pilivessä, mutta sen verran hetkellisesti tuo aukeni tuolla, että nähtiin huono ranta. Eli ollaan ihan oikealla suunnalla. Olisi tarkoitus päästä sinne meren rantaan. Sinne päättyy tämä meidän seikkailu. No loppu on lähellä. Laitettiinpa äsken tuolla ylhäällä kepsi päälle. Ihan vaan sillä, että seurataan pikkusen minkälaista reittiä täällä on sitten kuljettu. Ja jotakin kertoo tästä maastosta täällä se, että se mikä on kartalla kilometrin, niin on kepsin mukaan 3 kilometriä 200 metriä. Että semmoista. Se oli siinä. Semmonen oli Onderdalen. Oli se aika rankka. Ja auttaisi jos pysyis polulla, mutta eihän siinä. Tulipahan käytyä. Joo. Eiköhän tää ollut tässä. Mikä tuolla? No se oli aika märkä päivä. Ei mitään. Mutisen täällä. Mitä on verta? Ei oo verta. Anka viisautta. Esimerkiksi. Miten se meni? Pitäisikö meidän mennä tuosta yli? En ole ihan varma. Tää ei ole paras reitti täällä. Sulla on nenässä jotakin. Nyt mennään. No niin, tämä meidän ensikertalaisen valmistautuminen on oikeasti ihailtavaa. Oi anteeksi, nyt meni karkit maahan. Haluatko se? Tässä on viimeiselle päivälle, viimeiselle 5 kilometrille karkkia. Autossa on lisää. Näin se kannattaa tehdä.